Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Nyt on alkanut tulemaan YouTubeen vuoden 2023 Setupin esittelyvideoita muilta suomalaisilta YouTubettajilta. Ja eniten kommentteja meidän videoihin on tullut, että roustaa Yksedin Setupia. Yksedi taitaa tehdä Minecraft-aiheisia videoita, pelivideoita. 181 000 tilaajaa näyttää olevan ja täältä löytyy sitten esittelyvideo 7000 euron Yksedin Setup. Secret Labs hashtag. Joten pistetään video rullaamaan ja katsotaan vähän löytyykö videolta jotain huomion arvosta, jotain opastettavaa tai jopa roustattavaa. Tässä videossa katsotaan Yksedin Setup 2023. Se on muuttunut tosi paljon viime kerrasta, mutta tästä puuttuu pari. Pistäisin nyt heti tähän alkuun pause ja nyt kyllä näkee, että nyt on kyllä Setupiin panostettu. On ajatuksella rakennettu. Ja tässä nyt ilmeisesti on kaksi tietokone-setuppia rinnakkain, mutta joo. Valkoista väriteemaa, violettia valoa, harmaa tausta. Siellä on taustalla väriin sopivat akustiikkapaneelit, parin näytön setuppia, näytöt jalustassa, näyttää olevan mikki jalustassa. Todella siistiltä ja hyvältä näyttää heti tässä kättelyssä. Pelituolia, joten fiksataan se asia heti pois alta, nimittäin tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä. Hypätään tän yli nyt. Mutta ennen kuin lähdetään käymään nämä setupit läpi, niin käydään vähän läpi, että mitä kaikkea muuta täältä huoneesta löytyy. Okei, täällä on näköjään koko huone dedikoitu nyt tälle pelaamiselle ja kahden setupin voimin. Täältä löytyy Govelta tämmönen valopalkki, mitä pystyy tämmöisellä kaukosäätimellä säätämään. Sä pystyt sammuttaan, pistään sen päälle, vaihtaan sen väriä erilaiseksi ja se tuo todella hienosti valoa. Tämmönen iso kokoinen valasin on ihan hyvä, sillä saadaan isosti väriä tommoseen huoneeseen, just tommoista epäsuoraa taustavalastusta. Ja tässäkin näyttää olevan toi violetti hallitsevana väriteemana. Ja se tuo todella hienosti valoa. Sitten täältä löytyy valveindeksi, eli VR-lasit. Ne on tällä hetkellä mulla tuolla laatikossa, eli ne on mulla käytössä, mutta ne pitäisi laittaa tänne huoneeseen, että pääsis niilläkin sitten pelailemaan erilaisia pelejä. Siitä löytyy tommonen söppö pehmolelu. Se on Julian. Ja tästä löytyy sitten green screeni. Ja se on Elkaton green screeni. Ja toi hyvä toi green screeni Elkatolta, kun sen saa tollain pieneen tilaan ja pakettiin. Ja ilmeisesti tämäkin tekee noita YouTube-videoita green screenillä, eli ei näy taustaa siellä lainkaan, niin saa pois. Muutenkin näyttää tämä huone olevan sen verran siisti, joten sopii hyvin teemaan. On ollut tämä sama green screen käytössä monta vuotta. Tämä green screeni menee tämmöiseen todella pieneen tilaan, eli sä vaan avaat tän ja nostat. Ja se tulee tuolta ulos tommonen vihreä kangas, mitä sä voit käyttää taustana. Sitten löytyy tämmönen Velbonin kamerajalka, löytyy hylly, missä on kaiken näköistä. No niin, okei, täällä on nyt jotain, sieltä näkyy hopeista play-buttonia YouTubelta ja onks noin sitten Legoja vai mitä hyllyssä. Tavaraa. Ja tässä on mun LAN-läppäri ja siinä on tommosia hienoja niilotarroja. Tuolta hyllyn päältä löytyy tommonen Fortnite-maalaus, mikä on mun siskon tekemä. Ja sitten täältä seinältä löytyy tämmönen Among Us-maalaus, mikä on myöskin mun siskon tekemä. Ja ne tuo hienoa tunnelmaa tänne pelihuoneeseen. Tuolta setuppien takaa löytyy 4 kappaletta tommosia akustiikkapaneeleita, mitkä auttaa siihen, ettei täällä huoneessa kaikuisi niin paljon. Akustiikkapaneeleet tosiaan tommosen pieneen pelihuoneeseen kannattaa asennella vaan niin paljon kuin mahdollista. Ne auttaa heti ton äänen kaiun poistamisessa. Joo. Tässä keskellä ylhäällä on tämmönen hylly, mistä löytyy tämmönen todella hieno digital clocki, minkä mä ostin Amazonista. Ja mun mielestä toi on todella tyylikäs. Vierestä löytyy tommonen tekokasvi, mikä sopii siihen oikein hyvin. Julian Setupista löytyy 2 näyttöä. Mä en oo ihan varma, että mitä noi näytöt on. Okei, Julian Setup, eli tässä on ilmeisesti pelaillaan sitten saman pöydän ääressä rinnakkain. Ainakin Samsungin Odyssey joku G5 tai G7 tai joku vastaava. Heti näkyy, että näytöt on jalustoissa. Tosi siisti pöytä, on kyllä siivottu tätä videoa varten, tai sitten on kyllä todella järjestelmällistä porukkaa. Tuosta näytöstä en osaa sanoa, toi on ainakin 165Hz ja 2K-näyttö. Molemmat näytöt on tommosilla jalustoilla kiinni, että ne saa tolleen nätisti, eikä ne niissä ole tosi omaa hyvä jalustaa, ja sitten tonne alle. Pöytätilaa tulee heti kyllä lisää käyttöön noille alustoille, ja saa sitten hyödynnettyä mahdollisesti tilaa tuo näyttöjen alla. Saa tommosen pienen tilan. Näppäimistönä Julialla on Ducky One Mini 2, joka on todella hieno ja hyvä näppäimistö, jossa on myöskin tommoset hienot Ahegao-näppäimet. Tässä on myöskin Silent Red-kytkimet, eli tää ei pidä mitään ääntä. Totta, totta. Hyvin pientä häntä ainakin. Hiiri Julialla on Logitech G Pro X Super. Valkoista väriteemaa näyttää jatkuva. Hyvä langaton hiiri. Iso suositus tolle. Corsairin virtuoosot. En ihan tarkkaan muista, koska nämä on mun jotkut vanhat, mutta ne on todella hyvät pelikuulot. No se on ihan hyvä mikki. Okay. Tän tietokoneen osista mä en hirveästi tiedä. Näyttää olevan Jimsin valmis pelikone.
joten mä en siihen paneudu sen enempää, joten en osaa sanoa muuta kuin sen, että siellä on aika vanhaa rautaa sisällä. Julialta löytyy myöskin tommonen Blue Yetin mikrofoni, mikä on todella tyylikkään näköinen, mutta se on ollut tässä tilassa vähän huono, kun me istutaan vierekkäin, niin se käppää molempien ääntä. No jos istuu vierekkäin, niin se on tietty tosi hankalaa sitten olla ottamatta niitä ääniä, tai sitten täytyy pistää todellakin aika tiukalle noi mahdolliset filterit. Myöskin löytyy tommoset Beyer Dynamicsin studiokuulokkeet ja niille tommonen oma vahvistin. Mulla oli tosiaan Titan Evo 2022 Cookies and Cream -pelituoli, edelleen todella hyvä ja vahva suositus tälle tuolille. No niin, nyt päästään ilmeisesti pääsetupin pariin. Multa löytyy tällä hetkellä kaksi näyttöä. Toi on 27 tuumanen IPS-paneelillinen 165 Hz näyttö ja tää on joku 144 Hz näyttö, joka on 24 tuumanen. En muista, mitä tarkkaan ne on, mutta ne on molemmat Asuksen näyttöjä. Siinä on meikäläisen kamera, mikä on Sony ZV-1, ja sitä mä käytän Hyvä ja laadukas valinta webbikameran tilalle, saa USBilla kiinni tietokoneeseen, niin on helppo käyttää myös siinä käytössä. Facecaminä ja siinä kun mä kuvaan videoita. Tää kamera on kiinni tämmöisessä Elkaton monivarsi tämmöisessä standissa, ja sen pystyy pistämään melkein. Nyt on kyllä pakko sanoa tässä vaiheessa, että tässä etupissa on käytetty kyllä erinomaisesti hyödyksi noita näytönjalkoja, ja sitten esimerkiksi tätä kamerajalkaa. Näkee tosi selvästi käytetty ajatusta tähän kokonaisuuteen. Melkein minkälaisiin asentoihin vaan, joten se on todella kiva, että mä pystyn laittamaan sitä moneen eri asentoon ja säätämään tuota kameraa eri paikkoihin. Mulla on edelleen käytössä kaksi kappaletta Elgaton kiilaikteja, ja nämä on todella hyviä siihen, jos haluat tuoda kovaa valaistusta sun striimeihin taikka videon kuvaamiseen. Ja ne on todella kirkkaat, eli joissakin tapauksissa ne kannattaa laittaa heijastaan seinään päin, jolloin se tuo enemmän semmoisen luonnollisemman valaistuksen. Iso peukku noille valoille. Noin säädettävä. Mikrofonina mulla on Shure SM7B, ja mulla on ollut tää mikrofoni käytössä monta vuotta, ja tää on todella laadukas mikrofoni. Se on todella laadukas mikrofoni ja sisällöntuotossa yleisesti käytetty. Tosin XLR-mikki ja se vaatii kaverikseen tosiaan vahvistimeen ja näkyykin tuolla taustalla olevan tuo isokokoisempi QXLR. Varsinkin tämän tason sisällöntuottajalle ihan odotettu työkalu. Ja tää mikrofoni tarvii lisävirtaa ja sitä varten mulla on toi mikseri tuolla. Mikrofoniständinä mulla on Elkaton tämmönen ständi, mikä tulee tuolta näyttöjen alta. Ja mä tykkään tästä sen takia niin paljon, että se tulee tuolta näyttöjen alta. No niin, monipuolinen kaikkien jalustojen käyttö jatkuu. Ja tässäkin näyttää olla vähän fiksusti toteutettu toi mikrofonijalusta. Sen saa pois tieltä silloin, kun ei striimata tai käytetä tuota audioa. Näyttöjen alla, kun on tyhjää tilaa, niin tässä nyt näyttäisi olevan hyödynnetty sitä ton mikrofonin kanssa. Sä voit pistää ton mikin ihan tonne syrjään ja se ei millään tavalla sun edessä tai tiellä. Ja sit sä voit vaan ottaa sen tuolta pois. Tää on niin hyvä ständi, joten vahva suositus tälle ständille. Tän mikserin avulla mä pystyn helposti pistämään mikrofonin muteen, taikka säätään sen voimakkuutta, samaten myöskin eri ääniträkkien voimakkuutta, esimerkiksi tästä on saatavilla pienempi ja halvempikin versio. Taikka desktop-audioiden äänivoimakkuutta. Täältä pystyy myöskin säätämään sun mikrofoniin kaikkia ääniefektejä, taikka soittamaan erilaisia ääniä noista näppäimistä, ja vaikka miten muuten säätään sun omaa mikrofonia. Näppäimistönä mulla on Logitechin G915 TKL langaton Lightspeed-näppäin. Ja tää on todella hyvä, tässä on lineaariset kytkimet, joten tää ei kuulu niin herkästi mikrofoniin, mutta ne on silti mekaaniset kytkimet. Hiirenä mulla on Razerin Death Adder V3, mikä on ergonomisesti suunniteltu langaton pelikirja. Kyljessä. Kuulokkeina mulla on Beyer Dynamicsin DT990 Prot, mitkä on tämmöiset studiokuulokkeet, ja mä oon tykännyt näistä todella paljon, ja mä oon käyttänyt noita monta vuotta. Silloin kun on käytössä erillinen laadukas mikrofoni, niin silloin ei mitään tämmöistä gamer-headsettiä tosiaan tarvita, missä olisi integroituna se mikrofoni, vaan voidaan panostaa äänenlaatuun ja juurikin tämmöisiin vähän studiohenkisiin musiikin kuunteluun ehkä jopa tarkoitettuihin kuulokkeihin. Toimii erittäin hyvin myös pelikäytössä. Ja mä oon käyttänyt noita monta vuotta. Mulla on myöskin tämmönen Stream Deck, millä mä pystyn kontrolloimaan. Tässä tämmönen perusnäkymä Stream Deckin käytöstä. Siinä näyttää olevan kolme painiketta aktiivisena ja loput tyhjänä. Itelläkin on toi pienempi versio ja sitä nyt loppujen lopuksi itse asiassa striimataan aika harvoin tulee käytettyä. Itellä jotain ääniefektejä ehkä laitettu just siihen. Erilaisia asioita. Säätään valoja, pistään striimiä päälle, sammuttaan striimiä. Melkein mitä vaan sä pystyt pistämään tähän Stream Deckiin. Sitten löytyy meikäläisen niin, tietokone. Mulla on edelleen samat Corsairin näköjään 4000D. Corsair 5000X Koppa, okei, se oli koko luokkaa isompi kuin toi 4000-sarjalainen 7 kertaa Corsairin tuulettimia. Ja itse asiassa sen verran näyttää Corsairin kalustoa ja Elkaton kalustoa, että on tainnut Yksidigi tehdä muutamat yhteistyöt Corsairin suuntaan. Löytyy meikäläisen tietokone. Mulla on edelleen samat raudat sisällä, eli RTX 2080 Ti, i9 9000.
900K, kellotettu 4,9 GHz. Okei, eli siellä on kuitenkin pari sukupolvea vanhaa RTX 2020 Ti-lippulaiva näytönohjainta. Pyörittelee nyt ihan hyvin striimipeleit varmaan Full HD:nä tai 1440p:nä. Mutta joo, ehkä vähän kaipaisi päivitystä. Ja sitten oli 9900K, siitä nyt propsit ja ylikellotettu 4,9 GHz. Siinäkin ihan suorituskykyinen peliprosessori vielä nykypäivänä, mutta perustuu vanha Skylake-arkkitehtuuri ja siitä on jo pari kolme sukupolvea tullut nykyään mennä 13 sukupolvessa Raptor-leikeissä, eli suorituskyky on kyllä tähän kokoonpanoon tarjolla lisää niin prosessoripäivityksellä kuin näytönohjaajan päivitykselläkin. Ja kun pelataan alhaisemmilla resoluutioilla, siinä näyttö olevan toi 1440p-näyttö, niin prosessori vielä aika hyvin boostailee myös tuota suorituskykyä. Ja 32 gigaa ramia. Ei mitään ihmeellistä, mutta edelleen tuolla pyörii pelit ihan hyvin, mutta haluaisin kyllä päivittää, mutta on niin pirun kallista, etten ole viittinyt. Ja vielä lopuksi, molemmissa setupeissa on kaksi tuommoista isoa Logitechin hiirimattoa. Sen verran huolella suunniteltu noi setupit ja väriteemat, että tuskin on ihan vahinko, että on koko musta deskmatti tuossa kontrastina valkoiselle. Kiitos videon katsomisesta ja iso kiitos vielä Secret Labille näistä pelituoleista ja me nähdään ensi videon parissa. Ei mitään muuta kuin peace. Semmonen. Tässä nyt ehkä vielä näkyy tätä huonetta ja näitä setuppeja kokonaiskuvassa. Pakko sanoa kyllä, että oli kyllä todella siisti, tyylikäs ja ajatuksella kasattu kokonaisuus. Ei tuu kyllä mieleen oikein mitään, mitä voisi isommin huomioida tai kritisoida. Selvästi tehty kyllä se tekeminen edellä ja noiden jalustojen käytöstä kyllä iso plussa, että oli näytöt, kaikki neljä taisi olla omissa jalustoissaan, kiilaitit tuolla nurkissa, no niissä nyt tulee se mukanakin tietysti, mutta toi kamera, mikrofoni, tietokoneen sisälle ei nyt valitettavasti päästy näkemään, siellä nyt pari sukupolvea vanhaa rautaa, joten siinä nyt ehkä tässä kokonaisuudessa se selkein päivitystarve. Kaikin puolin ei voi muuta sanoa kuin, että iso peukku ja tästä kannattaa ottaa ideoita ja mallia. Mutta jos tykkäsit videosta, heitä yläpeukku. Ja jos tämmöiset roustausvideot kiinnostaa, niin laittakaa kommentteihin, jos tulee vastaan suomalaisia setup-videoita, niin katsellaan mahdollisesti näitä tulevaisuudessakin. Ja jos et ole vielä kanavaa tilannut, niin pistä ihmeessä tilauksia, jos suomenkieliset tekniikkaiset videot kiinnostaa. Kiitos. Lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Moro!